Meidän asiakkaita kohtaa tällä hetkellä 2 merkittävää haastetta. Liiketoiminnan puolella tuottavuuden, tehokkuuden, kustannussäästöjen löytäminen ja teknologian puolella Bring Your Own Device-maailma, jossa moni alusta, moni laiteympäristöt yleistyy ja tuottaa omat haasteensa liiketoimintaan. Datainfo tarjoaa tuottavuuden teemaan Total Cost of Ownership-ajattelua, jossa optimoimme asiakkaan, laitteiden ja asioinnin elinkaaren aikana aiheutuvat kustannukset ja tuottavuus muun muassa ProShop-asiointikokonaisuudella, rahoituksen ratkaisulla ja elinkaaripalvelulla. Monialustaympäristöjen hallinta on huomattavan haasteellista. Bring Your Own Device on hieno asia ja sen käytännön toteuttamiseen Datainfo tarjoaa Select Your Own Device-lähestymistavan, jossa valitsemme yhdessä asiakkaan kanssa asiakkaan liiketoimintaan parhaiten sopivat alustat, ratkaisut ja päätelaitteet. ProShop-asiointijärjestelmä ei ole pelkkä verkkokauppa, vaan tarjoaa ratkaisuja elinkaareen, rahoitukseen ja ostamisen tehokkuuteen. Suurimmat hyödyt saadaan aikaiseksi integroimalla asiakkaan hankinta- tai ERP-järjestelmä Datainfon ProShop. Ollaan yhteydessä ja löydetään teidän yrityksellenne parhaat ratkaisut tuottavuuden ja monilaiteympäristön osalta.